Kebab-keitto! No niin, tänään on tällaista keittoa. Tos pitäis olla kebabia. Mikäs tämän nimi oli? Onko jano? Kebab-keittoa. Juo jano! Ei kun kebab-kiusauskeitto. Ei ollu! Tällaista sattuu välillä. Nousa antoi omat lautaselle, mut mä oon 2 suikaletta. Olikin just jano vittu. Ei vittu. Joo. Siis mitä vittua, toisen linjasta jaettiin niinku omena ja rusina ja meille vaan rusina. Mitä? Jätkä kato tota... Kaada pois, mitä on hyvää! Hei! Olis arvos kovaa. Vieläkö pois? Hei, onks yhdenät kohta irti? Olikin niin vittumainen jano jo, et... Ei vittu. Miks tätä jaeta kenttäpullossa? En ois voinut laittaa tähän hyvin tietysti sellaisen, mitä meilläkin on ne vesisäiliöt. Suoraan sellaiseen ja sit sen jälkeen sit vaan se tuuba auki ja... Otetaan lakit pois päästä kun syödään. Sen verran ollaan herrasmies. Sen verran on hyvää ruokaa, että lakit pois päästä. Katsotaanko Spade oma läppä. Mut Hei, miksei me saatu niinku pikku ruuatkin putsua? Kyllä ne on hauskoja heppuja kyllä. Korokko pois päästä. On antanut mulle omenaa, mulle omena putsua. Joo, ei oo kaikkia. Ei noita enempää kantaa. Eikä mekään saatu. Litkuja. Tosta toisesta linjasta tosta pilsai molemmat. Tuntuu, että kyllä kaloja... No siellä näkyy vähän kebabia. Oho. Että herroille on tullut vähän kiire tämän palon takia. Nyt on aika kiire. Mut se on, en mä ymmärrä miten sä valitat, tää on vitu hyvä. Mun mielestä tää on hyvää oikeesti. Ainoa, että taas ollut vaan tyylikkäämpi. Tääpä maistuu, tää on paras juttu jakaa siinä. kraanan kautta. Niin. Pullotettua kebab kiusausta. On mulla muutama peruna täällä. Oho. Hyvä kyllä.